valmiita aloittamaan animoinnin ja avaamme Vittl-sovelluksen. Plus-merkistä luomme uuden projektin, annamme heti sille nimen, joka voi olla ryhmässä työskentelevien oppilaiden nimet. Avaamme projektin ja tämän jälkeen voimme aloittaa lisäämällä taustakuvan. Add ja Add Saved Photo. Päästään meidät hakemaan sen kuvatun piirustuksen. Kahden sormen otteella voimme zoomata ja sijoittaa tämän kuvan paikalleen. Kahdella klikkauksella pääsemme lukitsemaan kuvan paikalleen. Tästä voimme valita kynälle eri vaihtoehtoja. Tässä on kolme valmiiksi määrättyä valintaa, jota voimme muutella. Valikossa on lisäksi neljä esivalittua väriä ja niitäkin voimme muuttaa. Undo-komennolla saamme poistettua viimeksi tehtyjä muutoksia. Olen valmis piirtämään ja valitsen kynän koon ja värin. Valitsen Select ja piirrän alueen koko tämän piirtämäni alueen ympärille. Tämän jälkeen voin siirtää tätä piirtämäni aluetta. Se koostuu viivoista ja on tämän takia läpinäkyvä. Teen nyt uudestaan sillä, että piirrän sisällön ensin ja ääriviivat vasta jälkeenpäin. Valitsen Select ja teen taas alueen tämän ympärille ja nyt voin siirtää. Ja tausta on nyt yhtenäinen. Rec-vaihtoehdosta voin nauhoittaa samalla kertoen, piirtäen ja siirtäen. Flick Inkillä voin kääntää tätä piirustusta. Kun olen valmis, voin laittaa sen taukotilaan tai pysäyttää kokonaan. View-tilassa voin esikatsella. Joko näin nopeasti, tai sitten äänellä ja normaali nopeudella. Kun olen valmis, voin tallentaa sen kamerarolliin, missä muutkin videot ovat. Voin lähettää sen sähköpostina. Ja on myös muita mahdollisia tapoja tallentaa tämä työ.